Jaaha, on aika lähteä töihin. Tulen innoissani joka päivä töihin. Koen olevani arvostettu sekä tärkeä osa työryhmääni. Vaikka olen osaston ylihoitaja, koen olevani myös hyvä ystävä työntekijöiden kanssa. Osaan kuunnella ja ymmärtää muistisairaita asukkaita. Luon mielestäni rauhallista ja kotoisaa ilmapiiriä. Aamu alkaa asukkaiden herättämisillä. On ihanaa, kun asukkaat hymyilevät heti herätessään ja nousevat reippaasti aamun toimiin. Jotkut hoitajat eivät tätä taitoa osaa ja ihmettelevätkin suuresti vetovoimaani. Aamulla riittääkin kiirettä, sillä pyrin käymään jokaisen asukkaan luona. Aamiaisen jälkeen yleensä joku heittelee minulle palloa tai harjaa turkkiani. Lounaan aikaan joudun toimistoon tauolle. En ymmärrä tätä, sillä mielestäni osaan avustaa rouvia ruokailussa. Mitähän väärää siinä on, etten voi syödä heidän puolestaan. Minähän teen vain niin kuin käsketään. Olen kyllä vähän pulskistunut viime aikoina, sillä saan paljon herkkuja kaikilta asukkailta. Minulla on erityinen lupa nukkua työaikana. Saatankin ottaa pienet torkut, niin jaksan taas olla halittavana. Pidän asukkaiden kanssa ulkoilusta ja käymmekin päivittäin edes pienellä lenkillä. Olenkin kuulemma hyvä syy houkutella niitäkin asukkaita ulos, jotka eivät siitä muuten niin pidä. Täytyyhän nyt minullakin tauko olla. Minullakin on vapaapäiväni. Silloin tapaan ystäviäni ja käymme yhdessä lenkillä.